Tilikonen nyt tuli Rakkolalle ongelmia. Tuli vähän kehuttua, niin näin siinä kävi vai tuliko sitten kannattu Ja nyt on meille mielenkiintoista katsoa tuota kolmospaikkaa ja kärki vetää leveäksi, eli Kiviniemellä lähti Peppu piirtämään. Hän tipahtaa tuosta nelospaikalle ja kärkeen nousee. Sitten nousee Marjoniemi, Takkaro Koppari ja Kapanen, joka kuusena kolmospaikalla Rampiainen. Kapanen hyökkää, lähtee tuonne kakkosadalle ja näin sitten tuota kärki Rautiainen hyväksi nousee kakkoseksi ja riittääkö eväät vielä kärkeille. Edelleen kärjessä on Marjoniemi ja viimeiset notkat vielä yksin, se pitää Marjoniemi kenttää ja kenttää. Näin hänelle lähtövoitto, hän menee. Ja sitten kakkospaikkaa siellä nyt pitää Joni Viitaa, väittäisin, että on Joni Viita vähän ajantuu leveäksi ja kärkikin vaihtuu aivan tasan tarkkaan ja kärkipaikka odotellaan vähän pihistetään ja kärki on Santtu Timperillä, ei ollut yllätys, Kalle Jumasanen kakkosena. Olisiko se ollut joku reilut pää taisi olla volkkarilla kärkeen varjolla. Ei ainakaan meikäläistä hirveästi yllätä, mutta kerroin päätöksenluokalla. Täällä voittanut vuonna erittäin kuljettaja ja volkkarilla.
aienee liian kärkivaiheessa. Jahtaamaan ja kenties tavoittelemaan tuota suoraa semifinaalipaikkaa. Silloin pääsi aikakaan eroon tuolta ensimmäisen kierroksen aikana, eli siinä mielessä mitään hätää ei ole, ja nyt kun vaan tähän tulee toisten kuljettajien sanottu lempipaikkaa Saarivedellä. On ongelmia. Tuo on kaikista pahin paikka radassa. Tuo juttu on äsken. Liiatilla aina nyt on tiukkaa kolmikko aivan sama. Joo. Mä juon tuossa näinkin. Mä tiedän, onko täällä ei sillä mitään kaulasuus, ei se hommis ollut mitään täällä. Mä oon huomannut, kun tuo morjestettiin äsken. Siellä on niin kova paine, että 2 autoa oli aivan takaluodassa kiinni. Tää on taaskin näyttö käynnissä. Ei enää kuvelta. Ei auto. Jaha. Mitä kärkiauto vai? Mikä auto? 43. Jaa, 43. Sitäkään. Joo, tuossa Morilin tuolta puolella. Routa matkaa johon. Ei ne viitte katin edelle ajaa. Ei nuo, joo. 13 menee jatkoon suoraan. Jaa, Tyrkyllä ja siinä ykkös-kakkospaikalla. Mä ajattelin, että Katin Opeli oli sieltä sama merkki, mitä se ajaa. Mäkelä ajaa Katin Opelilla, se ajaa EVK sitten sillä. Joo. Mä ajattelin, kun sama väri just näin siinä on käynyt. Joo. Pelkkää se käydään on Katin auto kattoon.
suuntaan tässä lähdössä, eikä tuossa Haavistollakaan nyt ei ole helpporasti mitään tuota, nimittäin Saranpää kaveri ja tuntee tämän radan kuulumattaa tuossa sitten kuuluisa sanonta rallipiireissä. Ja se kanssa teki Univorilla jo vaan. Järjestelmä Haavisto pitää. Hakkosellaan kuului ollut, ei mitä tän niin iso maalaista. Kukkien kastelu ja keppihevoset ja V-kassassa tekomoottoreista siellä etsitään. Lukiona Virtanen Ottua, Luutoklasi, Nyt kärkiauto rupesi levyyttämään. Meni emäntä jo vissiin. Vaikka kolmella käy, niin vielä Piilajamäki ei pysty kyllä nyt vastaamaan tuohon tilanteeseen. Onneksi tulee alamäki, pääsee sen parikon, ei tarvitse tallustella ja näin. Jaa, se on Ylvä Saavi, puolella monta. no eikö se tulo niillä? Ja joku kuuluttaja vai miksikä meinasin sanoa, meidän jäädä levyn päälle. Se on joku asentaja. Siitä olisi varmaan Sanelalla lähtee laitteet läpylästä, hän pyörähtää ja näin sitten vaihtuvat paikat. Ennen kaikkea Hasalan Jarno, Pokkaro otetaan kolmospaikka ja se on Jarnolle välieräpaikka, mikäli jos vähän jotakin sairasta tilanne. ei se tavalla jotakin verenpaineet ajetaan päälle. Ketomäen Esa, konekorjaamo Sitikalla ajelee, otetaan tuossa Tappea, Lavilla reitin Pekkuri, edetään ne kerkeä Korvan Sokkarin APC Kulmausen. Joka viime vuonna oli 207. Ensimmäinen kerran takaisin ja vähän euro. Näin on hyvä ajalle. Ja Mikko on
halvimmillaan, se vähän kun se reagoi tuota. Kaikki halvimmillaan. Camine Racing, kun ei Oliko Ruohonniemi sitten asialla ja sitten tulee Kepomäki. Näin oli tuossa verkkosalvojen silmällä katsomani ja kyllä se pian varmistuu tuon tileen. Saa nähdä syökö sanaa, niin tuosta Hitsakelta siltä kärjestä varmasti aukkoilut toki se on helppo täältä sanoa, mutta se on eri asia tehdä, että itse liikaa puhella, nimittäin pojat tuo sinne harjoittelussa itse täyttää ja välillä puhuu. No niin, sieltä ollaan tulossa ja tulossa on komennossa. Rengas vettä, isä Hanne vähän lukusta katsotaan mitenkä tilanne tässä sitten edistyy. Mäkelä oli siellä 3-4 paikan taistelussa tässä vaiheessa. Taitaa löytyä tuossa 3 paikalta. Ja vähän mä yritin kuinka se tuonne meni. Se meni tuon Askoonan kanssa kyyliin. Joo, Askoona valuu vähän tuonne ja se oli sen kanssa mies. Mitä se siellä saa mukana mennä? Yhtä kuljettajaa Pekka kutsuu ja yleisen luokan osalta kilpailua valittaa joutuu. Päästään lukumaan. Tarkistellaan sijoitukset, kun täältä tullaan eteen 16 Kulpakka ja sitten on tapahtuminen. Joo, niin siinä on lipun kohta. Jatkopaikkaa ja siinä paikalle Österberg, Onkakangas.
Österberg taitaa tässä vaiheessa olla siinä kakkospaikalla. Honkakangas oli neljäntenä. Tullaan tänne jälleen Tornin edustalle ja tässä onkin koko 4 ryhmä kasassa. Muutosta ole tapahtunut, mutta varmasti siellä ennen kaikkea kolmospaikalta ja nyt lähdetäänkin jo hakemaan sitten tuota kakkospaikkaa. Siinä on kuitenkin hankala tilanne siinä mielessä, että liikaa kun lähdet yrittämään, niin sieltä sitten kaveri kuittaa tuon sijoituksen. Ottavat tästä jatkopaikat siinä Kangasniemi pääsi lähelle, mutta aivan ei riittänyt. Ottaako Kärrellä paikan? Se on siinä ja tässä on varmaan päällä. Heikkilä ottaa siitä tässä vaiheessa kakkospaikan, kun lähdetään täältä mäkeä. Siinä oli kyllä Kiviniemi pienellä riskillä otti, mutta tällä kertaa riski kannatti ja sai tuon kärkipaikan. Jatkoon pääsy, eikä siinä suurta edistystä ole tuonne kakkospaikalle päässyt kytöä tekemään, niin vaiheeseen tähän väliin. Hän on saanut juonesta kiinni ja nyt on tuo koko nelikko. Ehkä väärin sanottu, se nyt kärkipaikalle. Ja nyt on sitten Saarisen Vesalla tarkan varsan ajan. Hänellä on Pekka P-tilanne Koskimaa kolmantena. Ja mikä on Koskimaa ratkaisu? Lähteekö pelaamaan kikkakutosta? Tuo kikkakirja se ei vielä kanna kotiin ja nyt V100 sekään ei auta. Ja nyt tulee Koskimaalle pieni vahinko. Jäi vähän välimatkaa ja nyt lyödään Nusvaa putkeen saatu kiinni. Ja nyt Savela ottaa väärän ajolinjan, Koskimaa ottaa pusken Savelastakin. Ja nyt tulee Savelasta tapas ja Koskimaa ottaa ja tälle. Kukkonen ottaa ykköspaikan, Ruohonniemi menee kakkospaikalle. Ja kyllä siellä Mikko Hannulle tulee jälleen ongelmia. Nyt ei tuo ykköskoppanen eskortti ei ole yhteistyöhaloinen tänä päivänä, ei sitten millään. Ja Hannu heittää pyykkeen kehää, se oli siinä, näin on. Sitten Mikko Hannulla ajot tässä luokassa ajettu. Sen sijaan Kukkosella ei ole, kakkospaikalla on Ruohonniemi ja kolmospaikalla on Österberg ja pian avannossa. Viime vuonna oli aamusta! Oi ei tullut ongelmia vaan.
No niin, ja näin siinä sitten käy. Mutta se oli saanut... Kilpailijalle 76 musta lipun syynä ohitus keltaisen lipun vaikutusalueella. Ton näki sokea Reetakin, näin sanoi joku ennen vanhaa ja näin. Tilanne on sitten sellainen, että Ruohoniemi ei jatka, siihen ei auta enää maamme laulukaan. Mutta musta lipusta sitten Österbergin sekteerikin hän ja Kukkonen on ykkönen. Kaavalla tuolta keräilyerien puolelta, eli välieristä semifinaalitaisteluihin nousee 2 parasta kuljettajaa. Ensimmäiseen välierään 6-8 Laurisilla Ojala Puourheiluautoja Sakeudenkoneen ja 2 Roope Kettu. Ensi pahti tässä vaiheessa 4. paikalle, 2. paikan on ottanut Jarno Hakala 3. paikalla. Ja Hakalan mustalakoinen lippukilpailijalle 67 oikomisesta. Toista ei nyt kannata Jarnon ottaa, muuten kilpailusuoritus hylätään. Hakala vähän luukas on tässä. Kyllä ero siinä lähdössä nyt kärki. Tässä on menee kärkeen. Sen verran osataan tuolta kertoa, että onko tässä vaiheessa porukan hännillä. Kyllä kakkospaikassa käydään tässä vaiheessa erittäin kovaa kamppailua. Hiltonen on kuitenkin kärjessä. Siinä on sitten seuraava porukka saman tien. Kakkospaikka on numerolla. Kakkospaikallakin pääsisi jatkoon. Siinä joutuu nyt kyllä Rautiainen ja vauhtia tuntuisi olevan enemmän, mutta liikaa jos lähtee ohitusylitystä hakemaan, niin siinä sitten saattaa käydä huonosti ja tipahdetaan tuosta jatkopaikalta. Ja nyt sieltä sitten on näin päässyt käymään, että puuvakas löytyy tästä lähdöstä nimettömästi. Hän menee kärkeen, Kapanen pitää kakkospaikkaa. Ja sitten onkin rinta rinnan tulossa tuohon kolmospaikalle 2, se oli Niko Tikkinen ja Vili Kukkonen. Otappa nyt selvää, kumpiko siellä kolmonen, kyllä se kohta tulee ja kyllä se Tikkinen on ja näin Kukkonen. Nelosena se olisi ollut tärkeää Kukkosen kannalta ajateltuna tuo kolmospaikka. Mutta kyllä se on nyt tärkeää myös Tikkinen kannalta. Sitten pari valia. Ja nyt on Kiviniemellä, nyt on tiukat tilanteet, siellä on etuvetosia tulossa 2 kappaleihin ja jos pääsevät imuun, niin sen jälkeen on Kiviniemellä kyllä takatumppari kalustolla hyvin haasteellinen pitää ja ennen kaikkea tuo alamutka, kun tullaan varikkokaarteelle, siellä taatusti tulee olemaan Kukkosella se istupaikka, se on tulos tai tulos. Kukkosella ja näin lähtee.
kuplalla. Jaa, Saarisen Veskua väittäisin, että siellä on Saarisen Vesa, joka alkuerissä oli 4. ja keräilyssä otti lähtövoiton. Siinä nyt ei merkitystä ole, kun ollaan jo tulossa. Ja kyllä siellä Heikkilä Samikin nyt laskettelee mukavia lauluja. Hän on ottanut kärkilauluja, mitä Heikkilä nauttiskelee. Saarinen takana Matti Koivista. Tuo pieni ylläri, tuo Matin tilanne alkuerissä, hän oli 2. ja nyt on jäämässä ulos kuin lumiukko. Hän on Virraus turvekuljettajalla suhteleva kuljettaja turvetuottaja ammatiltaan. OYKT Powerperhe ja kaverit ovat tukijoina. Eikä ole yllätys, kun on pannut harrastekseksi Jokkis ja Kalvokoski on ottanut kuittaa jälleen takaisin, mutta tuo Soulasta kannalta se maksoi metrejä isotuiskuun nähden. Ja kyllä nyt menee Läspälä, menee leveäksi ja nyt lähtee kyllä Läspälästä jommalla kummalla. Ja näin. Kakkonen on mukava tilanne, mennään sekin finaaleihin, kuten myöskin menee TV:ssä. Ollaan lähdössä 27, joka on viimeinen valierä lähtö. 71 Jarkko Koskimaa, Ähtärin urheiluautoilija, Sähkösen Nuspösö, 42 Topias Viita. Lapuan urheiluautoilijat VV11 Elina Rahkola, Toholammin urheiluautoilija. Nyt on 2. Leiviskelyä puita uuniin vähän ripeämpään tahtiin ja ottaa tuon ykköspaikan. Kukkosen Sami, hän on 3. paikalla. Ja sitten on Koskimaa lähdössä, on tullut kinkereihin mukaan ja lähtee tuonne haastaa Kukkosta. Ja nyt tullaan 2 rintarina, siinä on 2, jotka eivät hyvin äkkiä periksi anna. Ja nyt haetaan kylkeä. Ja siellä on pojilla kyljet vastakkain, se syö energiaa ja siitä hän nauttii enemmän kohta. Ja nyt kyljet otettu irti. Ja kyllä on nyt Viidalla. Ei ole helpporasti pitää. Nyt Kukkonen lähtee ulkopuolelle, ensin leikkasi sisälle. Ja Viita peittelee ja nyt tulee Koskimaa. Pääseekö ottaa sisäpuolelta? Ei pääse. Siinä haette ja Viita pyörättää. Ja näin. Sitten on Kukkonen noussut jo 2. paikalle. Eli Kukkonen Koskimaa. Ja nyt on Koskimaalla sitten tilanne sen laatuinen, että se on joko tai tulos. Ei pääse. Ja kyllä sinne halajaa mieli myöskin Esa Ketomäellä. Ketomäki ja Kalmarin saatte lähtövoiton ja nyt hakee. Kärkinelikosta. Taisi olla näin, että jatkot on jo päätetty tässä lähdössä. Eri asia on sitten kuka minnekin menee, vai voittaja on A-finaalissa, 2. on B-finaalissa, 3. C-hen. Ja nyt näyttäisi, että Kalmakoski olisi tuo C-finaalin haltija, Alasaari olisi B-finaalin ja Hyvä Oja, hän menisi sitten Kalvokoski on C-finaaliin. Paikalle Kettu, Marjoniemi ja Grönfors. Numero 70 Lautamäki ottaa vilppilähdön ja on oikeastaan sitten Lautamäen osalta aika pitkälti peli selvää, että tässä nyt paljon sitten kavereiden apua tarvitaan, mikäli jatkoon mietitään. Kettu tuo porukkaa katsotaan.
Topakka hakemaan siinä kakkospaikkaa, pystyy siinä lähti jo kirjoittamaan. Jotakin siellä accidenttia tapahtuu. Mutta pystyy tuomaan kolmospaikkansa Hyvä auto siellä, sehän voitti pitämään. Oho, no jälleen. siinä se käy. Jälleen Kettu, Marjoniemi ja sieltä Marjoniemen paikalla on Ketomäki ja nelospaikka menee Huureoksan Astalle. Terveisiä Jukalle, varmasti myöskin paikalla olet. Huureoksan Asta, Ylöjärven autovaraosa, Ylöjärvi, Alavillillä Oy, Nokia, Stylish, Karttonen. Saaminen ja kalastaminen on vähän eri asia. Tampere, autokorjaamo Huhkanen, Nokia, Alisen pizzeria, Nokia ja Jukka Moro. Asuu Lehmossa, edustaa Joensuun urheiluautoilijoita, on taloushallinnon asiantuntija. Kyllä Asta on nuorena alkanut ajaa, pannut iäkseen 0 vuotta. Korpela pitää edelleen kärkipaikkaa ja Hannu Ketomäki on 3. Ja kakkospaikalta löytyy Hannila, Emmi, Forza Tekki Oy, Hajato Oy, Heikkinen yhtiöt ovat Emmin tukijoina. Terveisiä rakkaille lapsille Eeville ja Jannille, harrastaa lenkkeilyä, salia, koti- ja iitionemmi ammatiltaan. Se on tärkeä ammatti, jota arvostaa. Kotipaikka, ikää 29 vuotta. Juha Korpelahan pitää kärkipaikkaa Aution auto, Sami Mäkelä oma lompuukin tukijoina, autourheilutennis ja kakaroiden kuskailuharrastajana. Ilmajoella asustelee Jokkis risteily vuoden 2025 autokisan voitto, saa takaisin Korpelalle. Lähtövoitto Hannilla on 2, Ketomäki 3, he menevät Hautamäki, Kettu. Sitten lähtee Kumpula hakemaan siitä kakkospaikkaa. Katsotaan mitenkä tuo päättyy, pääseekö sieltä nostamaan ja Limuksyy ja Kaistan vaihto. Kettu tulee kärkipaikalla. Kakkospaikalla tässä vaiheessa Hautamäki, kolmospaikalla tulee sitten Kumpula. Ja lähteekö siitä sitten Kumpula haastamaan vai pyrkiikö säilyttämään itsellään tuon kolmospaikan, sitten sekin oikeuttaa tuonne samaan paikkaan. Ja nelospaikalla tulee Manu Rahkola, tuohon ommilaiskuljettaja Rella liikkeellä. Kun tullaan tänne alamäkeen, Hautamäki, Kumpula lähteekö sitten Kumpulan petee tuota kakkospaikkaa, nimittäin siihen on Rahkola tullut iskuetäisyydelle ja lähtee nyt sieltä ulkoa hakemaan linjaa. Ohituksessa ei kuitenkaan onnistu. Kettu menee välieriin, kuten myös Hautamäki sekä tasaisen puoleista Timperi olisi tarjolla kärkeen. Sitten mennään 3 rinnan ensimmäiseen kaarteeseen. Se nostaa ykköspaikan kakkospaikalle, sanoisin Viita tässä vaiheessa. Tai sitten se on Marjoniemi. Takaisin. Se on Viita tässä vaiheessa kakkospaikalla. Ollikkana tulee 4. näin ollen kolmospaikalla on Aleksi Marjoniemi. Se voi Marjoniemelläkin kiirettä pitää tuossa kun kilpailu etenee, taitaa taas 2 luokkaa tässä. Säännöillä sekä kumppaneissa ja se on säännöissä varsin sallittua, niin mikä ettei. Tää meni tukkoon. Kun tullaan ja Marjoniemi nyt on Ollikkala jäänyt tästä kolmikosta ja tämä kolmikko on näillä näkymin menossa sitten tuonne
välierien puolelle ja näin lyödään varmuus, tipperi, viita sekä 12 Aleksi Marjoniemi. Ja näin lähdetään liikkeelle keskiradalta, se on Sissala ja sitten ulkopuolelta Kumpula. Sissala taisi ottaa sinne kärkipaikan, Kumpula tässä vaiheessa menee sitten kakkospaikalle. Paikalla tulee tässä vaiheessa Santahuhta, Saarinen nelospaikalla ja vitospaikalla tässä vaiheessa on sitten Inka Hillilä. Ville Sissala edustaa Autoliitto Härmäläinen. Sen suurempia terveisiä. AP Kumpula. Myöskin härmäläiskuljettaja. Tässä taas on härmäläiset. Ovat herroja talossa. Myös kakkospaikan kolmospaikalla tulee edelleen Santahuhta. Ja sitten tulee Saarien välieriin Sissala, Kumpula sekä välierissä näin lähdetään liikkeelle Grönfors, Viita, Oljonen. Siinä taitaisi olla kärkikolmikko tässä vaiheessa. Grönfors on kärkipaikalla, se voidaan täältä kertoa suoraan. Paikalla väreistä päätellen on sitten Viita nelospaikalla. Tulee Mäkynen. Nyt lähtee Viita haastamaan Koljosta tuohon tai viimeiseen kaarteeseen, kun lähdetään toiselle kierrokselle. Koljonen saa kuitenkin paikkansa pidettyä. Grönfors kiittää tästä taustalla. Ajavat kilpailevat keskenään, joten Grönfors saa hyötyä selkeää eroa kanssakilpailijoihin, kun viimeistä kierrosta tullaan ja lähdetään laskettelemaan kohti tornia. Grönfors, Oljonen, tässä vaiheessa menossa välieri. Mitä tekee sitten Jere Mäkynen tuosta nelospaikalta, lähtee nyt sitten hakemaan Viidan päänahkaa. Viita lähtee puolestaan hakee ohitusta Koljosesta. Nyt siinä ollaankin sitten 3 nipussa. Grönfors menee välieriin, kuten myös Koljonen sekä Viita. Näin ollaan liikkeellä. Torkko menee kärkeen. Kakkospaikka taisi olla Heikkilällä. Kun tuonne ensimmäiseen kaarteeseen mennään, kyllä siellä valkoinen kuplavolkkari on tässä vaiheessa kakkospaikalla. Näin ollen Sauja, Heikkilä, Savela, Hiltunen ja sitten Torkko siinä järjestys, kun lähdetään toiselle kierrokselle. Lähtee sitten Savela hakemaan tuota kakkospaikkaa. Siinä jo hieman haastuttiin. Pitää tuon kakkospaikan ja se lähtee Savela sieltä kurkistaa, että olisiko sitä kakkospaikkaa tässä vaiheessa tarjolla. Savela. Ja siitä on sitten tässä vaiheessa keräilyerien puolelle menossa Hiltunen sekä Torkko. Savela varmistaa paikan välierissä ja uusvälieräkuljettajat ja sekä Minkäs rotunen lienee Starletti tuo näin kaukaa katsottuna, ja nyt mennään eikä meinata
Ja Koivistolla nyt on niinku nuorella Orilla Hienohaluja kevät vaihtumella ottaa ykköspaikan. Antinaho Jimi hän pitää kakkospaikkaa. Karstulan nuorukainen on Jimi Antinaho, 18 vuotta ikää, viime vuonna vielä nuorten luokalla ajeli vähentää tuolta miehelle muille mukana olleille. Sieltä tullaan, otetaan välillä tilannetta radalla Koivisto omilla teillään, noin 30 metriä rakoja, sitten tulee isompi lippu, jota tuo Antinaho, sen jälkeen Viinikka, 75 Leiviskä. Ja Leiviskän takana tulee Evelina Rönnlöfi ja sitten tulee vielä Salonpään ja Esti. Antinaholla tukiona Rat Express, Karstulan autovaraosa, autotarvikefi, IK Väri, M.A. Rautiainen, Iho Numminen, tavoittaa Mieskalleri ja toiminimi Jonttu Ojanen, Tallipäällikkö, Mukko Pappa, Sanna Tero, äiti ja Mikkä. Joo, 7-8 Koivisto. Jatkaa, hän jatkoon lähtövoitto, Joona Leiviskä oli 2. Ja sitten 3. tulee Antinaho. On päästy lukemaan tiedot ja näin ne ovat sitten kaikki muuttaneet väriä, kun liikkeellä ollaan. Ongelmia on nyt Jökortin Jennillä. Nyt menee öljy palotilaan, se ei tiedä hyvää, onkohan männässä reikä. Tai sitten männän renkaat mennyt tiedäpä häntä. Minä näen. Petrikellä on sen verran hyvät kiikarit, että Kaspermästä ei antaa Kytölä Nasti, Akala Jensen, Jökortin ja ne Kukkonen. Ja kärjessä on Kytölä. Tässähän on nyt nelikko erkaantunut, Kukkonen 4, Kytölä 1. Ja välistä löytyy pari kaveria, ne ovat Niko Viljanen sekä Jarno Hakala. Ja nyt vajetaan sopua, niin tällä saadaan sitten mukavasti pelattua loppupihalle, mutta eipä siellä nyt sovusta ole tietoa. Päinvastoin ollaan sillä asenteella, että nyt on kilpaa tultu tänne Äijällä ja nyt mennään sitten loppuun asti aivan tosi mielellä. Tervesin lähdössä kierrokselle. Ja kun sieltä on Naski menossa ja Viljanen Niko on jo tulossa. Kytölä pitää kakkospaikkaa. 10 työntä tekee Hakala tuossa 3. paikalla ja 4. paikalla on Vili Kukkonen. Ja tämä järjestys on loppuun asti. Näin on semifinalistit tästä lähdöstä selvillä. Ja sitten lähdetään. Mielellään 4:stäkin katon, ei hyvällä vaan pahalla, se on ainut mikä tipahtaa ja se oli hetkinen Grönforsi. Ja sitten 7 mennään ohi, nyt se on Torkoneetu. Kumpula on kärkipaikalla ja kakkospaikalla Sissalan Ville. Petri Kumpula, Trava Oy ja ylimääräisiä kirjoituksia ei tullut kynäyttää ruukamies. Siinä mielessä säästöä tulee. Grönforsi ja Torkko. Siinä lienee taistelupari hamaa tappiin asti. Meillä on kierros ja rapiat noin 200 metriä matkaa päälle. Tuohon on tolppa lyöty ja se on Pohjaniemen Joonas käynyt 3 metrin rullamitalla mittaamassa. Ruveta tosta nyt siellä 200 metriä ruukulle on. Näin lähdetään tuonne takakaarteelle. Ennen vanhaa se oli alkukaarre ja siellä vispilät heiluu ja kuljettajilta ranteet heiluu. Siellä on tynnyrinpesuasetin sisällä menee niin. Joka ikisellä nyt maalisella aurinkopaikkaa mitkä suorana. Vielä ei nimilehteen tule, mutta sen tulee sitten tästä lähdöstä semifinaalikuponkiin. Ja vielä se on auki, ketä sinne laitetaan hyvin vahvalta. Se näyttää Kumpulan tilanteelta. Hän menee sinne. Toinen on Ville Sissala. Ja tuosta parista menee toinen. Se on 46 Kati Grönfors. Lähtö 3. Oli 2 siinä lähdössä mukana ja tuli upeasti 2. Yksi jää, se on Susanne Koljonen ja nyt Susanne ei muuta kuin matoa koukkuun ja nyt pitää virkata kunnolla. Tekee työtä käskettynä, hän ottaa kiinni tuota pakettia. Sassu Timperi, hän pitää kärkipaikkaa. Ja tuolta Heikkilä Sami Pongaa, hän on 3. paikalla.
Sultanenkin mennyt, mutta saat nähdä mitä se loppuun on Nikkala. Ja sitten on tulossa Koljonen pyörähtää. Siinä meni Susannella pikkusen yliyrittämiseen. Erittäin kokenut kuljettaja on Susannekin. Nuoresta iästä huolimatta, hän on 19 vuotta vanha, mutta 5 vuotta on oltu mukana. Ja kyllä nimetään Vesantolle ja Koljonen, niin kyllä sieltä tietotaitoa tulee. Harrastaa pumppailua salilla ja Jokkiksessa myöskin harrastus piilee. Vesannon kuljetusmuistio Foretti, Poro, Anniina Niemin, äitiistä ja Santtu ja Timperi. Kakkospaikalla Kumpula ja kolmospaikka on Heikkilällä. Ja odotellaan vielä Heikkilää loppuun asti. Riittääkö eväät? Panee kyllä jännäksi peliä. Riittää eväät ja tämä kolmikko mitä Ja näin lähdetään liikkeelle. Timperi, Kettu. Ja sitten tulee Heikkilä. Siinä 3 kärkikassaa liikamaksissa. Asettuu, Kettu menee kärkeen. Sitten siellä taitaa olla Heikkilä kakkospaikalla. Tässä vaiheessa Sissala. Ja sitten tulee Heikkilä, nyt lähtee Sissala hakemaan ohitusta Timperistä tuolta ulko kautta, kun lähdetään toiselle kierrokselle. Ja tosiaan 1, 2, Aahan ja 3, 4. Enää nyt lähtee jälleen Sissala hakemaan tuolta ulkolinjaa. Ja sitä kautta sitten ohitusta Timperistä ei siinä kuitenkaan onnistu ja on näin ollen kolmospaikalla. Aivan yhdessä sivussa. Pystyykö siinä lähinnä nyt Sissala Villeen tässä katseet kääntyvät, pystyykö Timperiä haastamaan? Ei siinä onnistu A-finaaliin. Kettu, Timperi, joitus erään Sissala sekä Heikki.